Huomenna. Meikä nukkuu 8,5 tuntia. Hyvin nukuttu. Mentiin siinä 11 aikaa sänkyyn jo ja mä nukkusin 12 aikaa ja heräilin siinä puolisi aikaa. Sitä oot. Joo, kyllä 8,5. Aamupalaa syöty. Aamupalaa syöty, kohta mennään aamupalaveriin tuohon ja katsotaan vähän mitä kukin tekee. Tuossa vielä tuli Viron pojat tekemään ohjelmaa niin sanotusti. Niin. Joo, Viron pojat tuli tekemään ohjelmaa, mikä on vielä hetken aikaa siinä kiinni. Kohta. Kellohan on vasta ollaan erittäin hyvissä liikenteessä. Kello on 9:15. Kyllä. Elikkä ei ole hätää. Ei hätiä mitään. Aikaa on ja päivä alussa vasta ja ei ole keretty ajaa eikä saada mitään uusia ongelmia. Hyvä mieli vielä kaikille. Niin sanotusti. Päköti. Mitäkö näin tuun paska? Tähän on aivan onneton vene. Hitsi, tosi huono vene. Anteeksi, kielenkäyttö. Vai olisiko sitten semmonen tilanne, että tää ei oo tarkoitettu kuitenkaan, että se olisi 180 kiloa päällä tavaraa? Mikalla 100 ja mulla 80. Ai niin parkki oli. Vähän hakemista. Niinkö? Joo, niin se voi olla meillekin. Joo, pakattiin autot, niin siellä on renkaat ja pulttipyssyt ja paineilima tai rengaspaineen mittarit. Vaihdetaan line-upissa renkaat ja tankataan ja jos tarvii niin välitykset, niin säästyy mahdollisesti yhdeltä reenivetoajalta. Jos me ajetaan pittuuseen ja täällä tehdään kaikki, niin saattaa mennä aivan hyvin yksi veto. Sen takia maksimoidaan harjoittelu. Eikö niin? Kyllä. Kyllä se vähän kostuu tämä elin. Tosi vaihtelevaa ollut. Aamulla näytti, että niin synkkää ja sitten yhtäkkiä aurinko paistaa ja taas tulee semmosia. Älä sekunnella 100, jos se 100. Ja meillä on tunnin päästä kahtoo aurinkokelloa. Mitä? Tunnin päästä ollaan kaavasta. Just. Aimatta saa ei se on mennyt ohi sitä. Aha. Jaahas. Car Vertical koodilla Motorsport tai sitten käyttämään meidän linkkiä tuolla alapuolella niin -20 €. Eli jos olette ostamassa autoa tai teitä kiinnostaa autohistoria, niin käyttäkää sitä. Se oikeasti helpottaa. Moni mullakin tuttu on oikeasti ollut ostamassa autoa ja sitten se on kahtanut sitä, että mitä siellä on käynyt, niin on ollut, että on mittaria ruuattu tai sitten, että siellä on kolarointihistoria tai jotain muuta taustalla. Tässä tämmönen makia Chevrolet Corvette. Mähän Amerikan miehiä nykyään en kyllä yhtään oikeasti. Voisin mä ehkä joskus ollakin. Vene on Amerikan mies. Niin, joo. Ja mitäpä siitä voi kertoa. Se on ihan romu. Okei, ehkä ne on kehittynyt tuossa jossakin ajassa tuommoinen, jos vertaa tuommoinen 305. Tässä muuten lähdetään tämmöisen vähän muutakin ajattelemaan. Niin mä oon kyllä oppinut nyt, kun mä oon katsonut noita, niin että mitä tarkoittaa, kun on 305 ja sitten on 350 ja 454 ja kaikkia näitä. Nämä on niitä kuutiotuumia ja 305 on 5 litraa, sen verran voisi. Mutta nyt jatketaan tähän näin. Täällä on Corvette. Rutaattu oikein nätisti. Tää on kuvia tammikuuta 2021. On päkit räjähtänyt ja on oikein viimeisen päälle kuule heti oikein rutaattu ja puskurit tuo solmuseen. Tidin! Makia avo, Corvette on sen jälkeen laitettu kuntoon ja tullut myyntiin, niin kyllä se vähän siinä vaiheessa, jos sä maksat täyden hinnan tuommoisesta, sulla on niinkö rutaattu tuo auto ja tehty näin ja sitten se on korjattu, niin en ainakaan itse haluaisi maksaa täyttä hintaa tuommoisesta, koska siellä voi olla piileviä vikoja. Mutta ei mitään, tässä oli vain esimerkki siitä. Nyt takaisin videon pariin.
Kassu nyt. Mihin se meni? Line-uppiin. Niin. Se menee oottelee tuntia aikaisemmin jo sinne, että päästäis heti kärkikahinoissa sinne. Mun pitää laittaa Anttilakin päälle ja sitten Entrysää. Ei, pitääkö nostaa pikkusen rengaspainetta?
No niin, eka treenit on ajettu ja me tehtiin semmonen pelimiehen liike siinä, että kuskattiin koko ajan rattaat tuonne line-upiin, niin me saatiin 5 vetua kaiken kaikkiaan, joka on todella paljon niin täällä. Ja eka veto penki alle sillai, tai no niin, siis joo, eli etupää lähti vähän alta, mä ajoin liian nätisti entryn. Toiseen meni sillä lailla, että mä luulin, että mulla ei mennytkään 3, kun mä tiputin vaihteen, niin mä laitoin sitten kakkoseen sinne. Ja sitten muutama sai semmosen ihan niinku onnistuneen, mutta sitten on sillä, että meillä pyörii rengas ehkä vähän turha paletti. Me ajetaan 285 tällä hetkellä ja 2 vetua justiin kesti, mutta siis se toisen vejon loppupätkä oli sillä, että se rengas vaan meinas kokonaan loppua. Nyt mitä mä niinku päivän päätteeksi niinku ajattelisin siihen ajamiseen, niin mitä mun pitää nyt kiinnittää huomiota on se, että miten mä menen siihen viimeiseen niinku kurviin. Elikkä se niinku viimeinen oikea, eli missä tulee, onko se nyt 6-klippi ja sitten silloin 7-klippi, niin siinä mä tuun vähän isolla kulmalla ja sitten sen takia mulla vähän niinku tippuu vauhti siinä. Mutta se voi johtua siitä, että kun mä lähden 4 liian myöhään, eli mä huuhtoudun vähän liian pitkälle sinne, niin mulle tulee niinku kiire ja sitten mun pitää ottaa tosi paljon niinku kulmalla sitä vauhtia pois siihen viimeiseen. Mutta tutkitaan videoita ja tehdään suunnitelmat huomiseen. Kuvitis on mukaan lähtenyt tuosta. Päivää. Nämä illan tarkistukset on vähänkin menossa. Onko löytynyt mitään? On pari löystynyttä pulttia on ja niin. Ei mitään katastrofaalista. Aika hyvältä näyttää ainakin vielä. Toivottavasti ei levy mitään. Mitä oot mieltä päivän reeneistä? Mä oon tyytyväinen. Tyytyväinen omaan suoritukseen? Siihenkin. Mikä suorittamiseen. Että niin. Ja siihen, että ei mitään tekniikkamurheita tullut, että niin loputtaa nyt vielä puutat. Vaihtuiko renkaat nopeampaa kuin elokuvissa? Joo, kyllä ne vaihtui. Eilen oli reeneissä vähän takkusta, mutta tänään se sujuu sitten. Meni oikealle jaolle? Joo, kyllä. Se on paha, kun on 2 huono se vanteeseen. Se aina kun nostaa se siihen napahan, niin se on justiin se väärä jako. Tässä hitsata umpeen ne muut reijät. Äkkiäkö ne näppää sen? Äkkiähän ne näppää täyteen. Joo, sulla on siellä ihan hyvät oltavat. Alkaa olla, kato piilossa. Nyt se Matti tulee taas. Nostikohan se on ne peräväreet? Oliko se nyt sitä levyakea? Joo. Jaa. Ollaan heimopäälliköllä, meinaa vähän muuttua suunnitelma. Kato näin pystyssä, nyt ei, mä tämän vaihdelaatikon tarkistus. Laskenko? Älä laske paljon. Perään voisit nostaa. Mä jaksan yksin. Eikö? Se on kevyt peräinen kyllä. Niin ne laatikko oli jo tarkistettu. Niin, kato, kun se on nyt vähän niin, että se olisi alamerkisä, mutta mä tiedän, passaako sinne kivatakaan lippusittelekö tuonne työntäen, niin se kuitenkin kasvuu. Joo, eli on. On sillä niinkin öljyä. No. Mutta niin, onko sitä oikeaa? Voin mä nostaa perään, mutta tuun pois siksi aina. Joo, mä tuun. Hyvin menee. Alkaako olla vaakas? Ei vielä. Ei vielä. Ei. Anna olla siinä, mä käyn Joo. Teijo menee kurkkaamaan vaihteistoöljyä. Onko ne oikeassa kohdassa? Sori. Se kutittaa leukaa. Niin. Onko Matti paperia sinne, jos sä lähdet? Otta mulla nyt paperia. Niin englanninkieliseksi. Niin, kato lontoolaisille kerrotaan mitä me teemme. Yeah, we are little bit checking our race car and test everything is running like they should. Yeah, thank you. Teijo is under the car right now. Like you see, checking those gearbox oils and they are okay. Teijo said. Are they okay? Okei. Okay, like Teijo said in Finnish. Kyllä täällä öljyä. Yeah, there is oil. Say Teijo. Ootko sä kääntäjänä sinne? Teijo asked if I'm translator and yes I am. Saako laski? Älä laski. 1, 2, 3. Laskin vähän. Nosta. Laski ylös. Ai ylöspäin, mähän lasken. 1, 2, 3, 4. Ai joo, tosi. Vai haluatko sä alaspäin? 4, 3, 2, 1. Nyt mä laskin vähän alaspäin. Kovin paljon enempää ei pysty laskemaan. Mennään jo miinuksen puolelle. Noniin. Noniin. Katsottu. Ai, täältä ei pääse Joo, se tartin pultti tuolta yläkantolta. Joo.
Sitten joo se ei lähde. We need a tunk. Mensi korkeasta pukiolta pois. Eikö vaan? Jotenkin oletin, että se oli tuolla vielä. Tää pitää meidän tehdä se belli. Ollaanko me idiootteja vai idiootteja? Ollaan. Me ollaan idiootteja. No. Meillä on tässä valmis alumiinilevy, joka tää on liian leviä. Niin miksi me ei vaan ajeta tästä laijasta vaikka näin pois? Ai, että se laitetaan jatkoon. Niin. Niin on, sinne semmoinkin vaihtoehto. Okei, no niin, eli mä voin kertoa, että meillä vähän tippasee tuo autoöljyä, niin kato niin sen takia me laitetaan sinne semmonen vaippa. Mutta että tähän ei saa tehdä eikä näin, mutta me nyt kuitenkin tehdään sitä. Vähän annetaan itselle anteeksi sen takia, koska se ei kuitenkaan niin paljon voi, jos on niin veon jälkeen, niin muutama tip. Mutta kun siis ne on oikeasti täällä, ne on niin siis ne viilaa pilikkua. Löysitkö sä ne perävälitykset? En, mutta mä käyn ne nyt hakee sen jälkeen. Eikö sä lähit äsken hakea ja sä tulit tän? Alumiinilevyn kanssa. No, mutta mä multitaskaan. Tuleeko tähän nyt semmonen... Ihan pieni jatko vaan tähän, niin se ottaa sen jälkeen sitä ja tehdään siihen niin periaatteessa ne pieni reunusta. Eli sitten sen jälkeen niin se kerää sinne sitä tavaraa. Voi laittaa sinne vaikka jotakin sammutuspeitet, semmonen pieni pala näin. Niin sitten se imasee, ettei vain tipu yhtään öljyä tuonne rajalle. Että me päästään ajan ja jatkaa. Nyt mä lähden palauttaa ja mä kysyn ne välitykset tuolta. Heippa. I don't translate that one. Too much text. I don't even remember everything. Kato, mulla on tussi. Tussi, vedä siihen suora viiva. Tää Tappa. on joku lineaari. Tässä on vähän vankka mitta. Vankka. Pidä siellä jossain hyvässä kohtaa. Kumpaa puolta sä viivaa sai Kumpaa puolta viivaa? Tuosta. Eikö se saa tuosta? Tähän jää tarpeeksi. Onnistuuko? Sulla on huono tussi. Laitetaan vähän. Mä sanon, että semmoinen lineaari on sulla. Oo. Mun sormi tuli. Sä on niinkö turha purolla, kun se piti se... No! Kiertää se maatila, niin se... Kato. Tuo saa vettää suoraksi. Näkee. No niin, nyt otetaan lentävää. Se on vähän semmonen Pitäisikö ensin kahta, että lähteekö sitä liikaa? mallatampo vielä. Olisiko hyvä varmistaa tämmönen pikkujuttu? Mallatampo. Eihän vejatta siitä, sitten hitsataan takaisin ja leikataan vähän pikkusen. Juu. Kyllähän ne joku tekee niinkin. Mutta me ei välttämättä aina. Katsellaan jos se... Mutta vähän näet tätä viivaa, kun mä tämän tähän. Matti, sä verkkasit ton väärälle puolelle. Väärälle puolelle. Ei, se on tosi hyvä, kun se vetää tuosta. Onko? Oo. Leikkaa sää, kun mulla on nää suojalasta. niin. Joo. Katsotaanpa tässä kuule tähän väliin näin. Mitä meillä täällä on? Meillä on täällä Rento Crane Operators. Human Resource Provider. Crane Operator, Hoisting Work, Heavy Lifting, Lift Planning, Supervisor, Training, Engineering, Project Management, Technical Assembly, Mechanical Assembly. Elikkä Rentoppihan on semmonen yritys, joka vuokraa nosturikuskeja ja kaikkea näitä, mitä tässä on. Ja nehän toimii ympäri Euroopan. Niin semmonen esittely tuli sitten. Sitten on tuninkauppa. Tuninkauppa, no mitä? Sieltä tulee osia, kyllähän sen tietää. Kaikkia tuninkin-osia. Se on komia tee. Sitten Cutmetal. Cutmetal on tullut monta kertaa esillekin. Eli Cutmetal on suomalainen yritys, joka on erikoistunut kierrätykseen, jalometallien kierrätykseen. Kato, mä oon aika hyvä niin tähän kuitenkin tällainen niin näinkin nopealla aikataululla suomentaa tuo. Eli jos haluatte katalysaattorit muuttaa rahaksi, kaikki elektroniikkajätteet, eli elektroniikastakin kun on piirilevyjä, niin siellä on kultaa ja kaikkia muuta. Ja sitten on akkuja ja kaikkia muuta, mikä on semmoista niin arvometallia, niin Cutmetallille laittaa yhteyttä, niin sieltä saa kuule muutettua se suoraan rahaksi. Se on vähän samalla niin kuin joskus näkyy semmoisia jotakin pakettiautoja, jotka että ostamme romukultaa. Niin nämäkin ostaa, mutta ne ostaa sen niin tuommoista erilaista. Tai en mä tiedä, kyllä mä luulen, että jos Cutmetallille menee jonkun semmoisen roopean kassin kanssa, mikä on täynnä kultakolikkoja, niin kyllä ne voi senkin varmaan ostaa. Joo, tänään käytiin tämmöset illanratoksin, niin tämmöset listat läpi. Auto on tsekattu ja meni siinä koko päivä oikeastaan muutenkin. Elikkä lähdetään nyt täältä käymään. Eturenkaiden kiinnitys, onko ok? Ok. Kuituosat kiinni. Ok. Syylärin kiinnitys. Ok. Täällä jo merkattu. Jaha, kirjurive. No, oli se merkattu. Oli se merkattu. On tässä paljon muutakin. Joo. Summa summarum. Tämä kerrot. Auto on tsekattu läpi, huomenna vie vähän renkaita
vanhoja renkaita tonne vaihtopisteelle, että ne vaihtaa uudet kumeet meille vanteille ja käydään aamulla tietyt asiat läpi tuossa ja pikku reenit siinä 1,5 tuntia kun ne oli ja sen jälkeen lajittelut. Ei kestänyt taaskaan kumiralli. Mennäänkö me suihkuun? Mennäänkö mä suihkussa, elikkä... Mikä meni toiseen, niin mennäänkö me toiseen? Mennään me toiseen, ei mennä samaan. Sun ei tarvitse sitä saippua heittää mulle toiselle puolelle. Joo, mä voin entää se sun. Eikä lattian, ei lattian kautta. Joo, mennään huomiseen päivään. Heippa. Eikö mä pyyppäsen? Okei. Tuli ne tännekin. Joo. Persi. Täydennettä vahti, jos ne syöttää suoraan 12. Emme nyt enää paljon tässä ainakaan Menetettävää. häviä mitään. Täällä on tosiaan Flekti lopetti toimintansa. Mä ihmettelin Veijon jälkeen, kun rupesi vaan nousee, että meni 94, 95, 96 lämmöt, niin sitten tultiin tänne, niin Flekti ei toimi ja tietenkin se nyt näin justiin tällainen reenien aikaan, niin tapahtuu. Voi! Olipa vähän vähänä tuo reeni. Ja meinaa lämmöt nousta, kun no flektit ei riitä tällä hetkellä. Saatiin nyt ei varmasti 3. vetua kyllä saa. Meidän pitää ruveta metsästää isompi flekti. Joo, ei muu auta. Flektiä pitää ruveta selvittää, että mistä löydetään. Tosiaan reenit meni siinä, että meillä hajosi flekti. Siinä voi olla semmonen, että me laitettiin eilen sinne käyttöastetta 95% se, tai mikä se nyt on se prosenttimäärä, niin sieltä todennäköisesti tämä ohjain tai joku hajosi, niin se ei enää toimi sitten sen takia ollenkaan. En tiedä mikä palo, mutta joka tapauksessa flekti meni rikki. Me saatiin muutama lainaa ja nyt saatiin Heinoselta vielä tuommoinen parempi spalli, niin koitetaan vaihtaa se tuo yhden tilalle. Aivan sammutan päävirrat.
tuo nelonen on, niin vaikka sä ajat sen pikkusen pitkäksi, niin se on parempi kuin jättää se vajaan. Joo, se on kyllä ihan tosi. Se antaa tuolla nelosa, vaikka sä ajat vähän kartanon puolella, niin se on vain vähän miinusta, mutta se jos sä jätät sen vajaaksi, on paljon enemmän. Niin joo. Ei se tarvitse nyt varsinkaan seuraavaa, pitää vaan sit laittaa ja ei miettiä sitä, toivoo vaan, että se on niinkö sulaa, siis kuiva. Joo, samalla lailla vaan kuin treeneissäkin, ei mitään. Näyttäisi, että tämä saje menee kyllä tästä ohi. Joo, mutta 62 ei tarvitse ajatella vielä kaavioa, että pitää pikkusen parantaa kyllä siihen. Se oli semmoinen. Mitä sä et uskon, että siellä on kuiva? No en, vaan siellä satoi ihan kunnolla ja sitten kun mä lämmitin rattaitakin, niin se tuntui siinä on varmaan niin paljon sitä kumia, niin se... En ymmärrä miksi en ajanut lujempaa. No ei se mitään, kato kun ajaa seuraavalla niin hyvät pisteet, niin ei tarvitse miettiä. Mutta joo, lämmät nousi taas aika korkealle. Ja katsoa, että pitääkö meidän, jos me ajetaan nyt hyvät pisteet tuosta, niin päästään lajitteluissa eteenpäin, niin sitten huomiselle niin pitää laittaa se toinen flekti siihen. Mutta muuten auto kyllä tuntui hyvältä, mutta mä tein vielä semmosen virheen, että siinä nelosboksin tykönä, kun mä olin, niin mä menin pikkusen nostaan, kun se tuntui niin ihan, että se ei ole hyvin niin jaksaa mennä näin, niin pikkusen menin nostaan, niin se heti tuntui, että se lähti. Oli kyllä tosi heikko veto. Varmaan niin huonoin veto koko viikonloppu. Seuraavaan sitten täysin. Seuraavaan täysin. Ei löysä. Yeah, in the bin. Keep your first run. It's the safe run. 84 in your second run. Now, Keski Korpi, well, he's in the same position, right? He certainly is. He's in 38th place with a 62, and he knows he has to get it done. That Barra engine, the new power plant, he's going to put it down to work right now. He's going to make it sing as he comes through the gears. Keski Korpi, the Finnish driver. What has he got? Big flick as he holds on to it. Another driver that goes full commitment, but he's gone way wide. Catches understeer, takes the cone down. He knows whatever happens, he has to hold on to it. Try and claw something back. He needs a bigger score, but I'm not sure he can make it work as Keski Korpi gets onto the throttle, looks for the transition, gets outside zone 5. If you can see it, I can barely see it myself. Gets into 6, wheels over, goes towards the wall, dials it off, looks for 7. Keski Korpi desperate for anything right now. Yeah, I'm just wondering, did he drop 2 wheels off the track on outer zone 2? Because that's going to be the question the judges are asking, because he was very wide, and when you're hitting that cone ain't on the edge of the track, it's way off the track. So it's only a reference point. So did Keski Korpi, another man, I think he's going to be with no windows for some reason. Valmistautuminen kisahan oli tosi hyvä, kaikki toimi tosi hyvin. Flekti meni rikki aamun treeneissä, jäi vähän treenit vähälle ekasta vejosta. Satosella entryn pääsi silloin vähän tuulilla, niin mä ajattelin, että se on kuitenkin pikkusen liukas, ajoin liian hiljaa, meni sisältä. Paskat pisteet toiseen vetoon, ei auta kun ajaa lujaa, se on vaan semmonen homma täällä, että se vaan pitää mennä lujaa, jos haluaa päästä. Ja entry ajoi liian lujaa. En nähnyt muuten loppurataa, mutta minusta tuntuu, että loppurataa meni ihan hyvin. Toivotaan no ainakin, että meitä ei niinkö yhteistyökin kumppanit hylykää, ei. Kyllä tässä nyt laitetaan häntä koipien väliin ja valmistaudutaan vielä paremmin, treenataan vielä enemmän, tehdään vielä paremmin kaikki. Ei tässä ole muuta vaihtoehtoa. Ei se kummene periaatteessa muuta kuin sillä, että otetaan opiksi, koitetaan kehittyä ja näinhän se menee, mutta siis jos voi näin suomalaisin sanoen, niin nyt Irlanti on kauas lähtee ajelemaan lajitteluita. Onneksi on suomalaisia kuitenkin kaaviossa. Teijo lepäilee. Häh? Teijo lepäilee. Päivää. Lepäilee. Lepäilee. Ollaan siivottu. Siellä oli vähän vettä. Siivottu nyt kaikki ja kilipuri on päältä päin putsattu. Huomiselle nyt jätettiin sen verran, että tehdään vähän tähän tarkistuksia kuitenkin huomenna, niin on sitten kisoihin valmiina. Ja suunniteltu ja käyty päivää läpi yleisesti ottaen tuossa. Ja mikä meni pieleen ja mihin voidaan parantaa ja sen semmosia. Ja ei tässä nyt nuollaan haaveja ja käydään suihkusaa ja laitetaan nukkuun ja koitetaan huomenna tosiaan sitten niin kerätään ainakin niin informaatiota Williamin kanssa, että saadaan niin vielä spotterihommia lisää. Marikko on hyvänsä säpisen ja hyvänsä kunnossa, että helpottaa meillä sen semmoista. Mutta tähän mennessä tällainen Irlannin reissu.